Joo, kiitoksia edellisille Heikille ja Artolle erinomaista esityksistä ja lähestulkoon pöytä on kokonaan putsattu, mutta yritän nyt vielä vähän kertoa sitten niitä kaupunkiverkon erityispiirteitä. Ja kyllä ne tosiaan ne kaupunkiverkon erityis tai niin kuin ne haasteet on ihan täysin erityyppisiä kuin mitä nyt sitten vaikka Heikki kertoi siellä Elenian verkossa mitä on. Toisilla yhtiöillä suurhäiriötilanne voi olla vuosittain. Meillä se suurhäiriötilanne on kerran 5-10 vuodessa. Ja nyt kun saadaan loputkin ilmajohdot kaapeloituu, niin puhutaan, että meidän suurhäiriö on harvemmin kuin 10 vuodessa. Ja ehkä ne aiheuttajatkin on sitten jotain muuta kuin tämmöiset perinteiset myrskyt. Ilmajohdon rakentaminen ei ole meille ollut vaihtoehto enää pitkään aikaa luonnollisesti sen takia, koska kaupunkiympäristössä se ei ole kovin toimiva ratkaisu. Ja toisaalta vaikka haja-asutusalueita meillä myöskin vielä Vantaalla on, niin taajamat leviää koko ajan ja totta kai niihin on pitänyt jo varautua pitkään aikaan. Mutta toisaalta kaupunkiverkkoympäristössä on se verkon rakentaminenkin haasteellisempaa. Rakentaminen maksaa huomattavasti enemmän. Jos saneerataan verkkoa, kadut täytyy kaivaa auki, siellä on paljon muutakin tavaraa siellä katujen alla. Kaikkien etu on, että kaikki infrarakentajat sitoutuu yhdessä siihen, että ne kaapelit ja sähköverkkokaapelit ja telekaapelit ynnä muut saadaan yhtä aikaa sinne katujen alle. Ja ihan huomioarvoisena asiana voin sen nostaa esille, että esimerkiksi asfaltointikustannukset on meidän verkon rakentamisen kustannuksista jopa 30%, jakeluverkon rakentamisen kustannuksista. Eli sillä on huima merkitys. Mutta sen verran sitten voisin tietysti itteeni esitellä, eli Piironen Mikko on mun nimi. Vantaa Energia Sähköverkot on firma, josta tulen ja toimin siellä käyttöpäällikkönä. Historiaa jo kyseisessä firmassa on takana noin 14 vuotta. Noin. Eli nyt ihan yleisenä kalvona Vantaa Energia Sähköverkot on Vantaa Energia Oy:n tytäryhtiö, 100-prosenttisesti Vantaa Energian omistuksessa. Eli on ollut sieltä vuodesta 2007 omana yhtiönä siitä asti, kun sähköverkkoliiketoiminta piti käytännössä eriyttää tuosta myyntiliiketoiminnosta. Emoyhtiössä tällä hetkellä toimii sähkön ja lämmön tuotanto sekä kaukolämpöliiketoiminnot. Mutta meidät aika usein sekoitetaan emoyhtiöön. Ehkä se on, tämä nimi on vähän sellainen, että nämä helposti sekoittaa keskenään, mutta yritetään aina joka paikassa, kun mahdollista vaan, niin profiloituu sitten sähköverkkoon, että olemme oma yhtiö. No sitten vähän mainoskalvoja, eli sähkötoimitusvarmuus meillä Vantaalla on kyllä todellakin erinomaisella tasolla. Meidän sähköverkon keskeytysaika, tämmöinen SAIDI-aika, oli vuonna 2020 noin 4 minuuttia. Ja nyt kun tässä verrataan näitä keskeytysaikoja muihin jakeluverkkoyhtiöihin Suomessa, eli tässä nyt on jokaisen jakeluverkkoyhtiön SAIDI-aika laitettu omaksi tolpakseen, niin me ollaan tuolla yksi niin kuin parhaimmista, jos mitataan sitä toimitusvarmuutta. Luonnollisesti tämä peli ei ole tasa-arvoinen kaikille, vaan tietenkin se, että minkälaisessa ympäristössä toimitaan ja mikä se kaapelointiaste on, niin hyvin paljon tähän lukuun sitten myöskin vaikuttaa, niin kuin kohta sitten tulette huomaamaan. Keskeytys tulee asiakkaille keskimäärin joka 7. vuosi ja keskeytyksen kesto on noin 30 minuuttia. Kaupunkiympäristössä etäisyydet on lyhkäisiä, sinne vikapaikalle matka ei ole kovin pitkä ja aina käytännössä voidaan syöttää se vikapaikka sitten tai kaikki asiakkaat vähintään toisesta suunnasta. Se yksittäinen vika ei aiheuta pidempää katkoa. Sitä ei tarvitse lähteä korjaamaan, vaan voidaan se syöttö korvata sitten muualta. No, nämä edellä mainitut asiat vaikuttaa jossain määrin siihen myös, että siirtohinnat on edullisia. Ja tässäkään kohtaa peli ei ole tasapuolinen kaikille. Niin kuin tuossa jo edellä Heikkikin mainitsi, niin tämä on reguloitua bisnestä ja ne vaikutusmahdollisuudet tähän siirtohintaan sitten toki kaikilla on rajalliset. Mutta tässäkin mittarissa suhteutettuna niin ollaan tuolla halvimpien joukossa.
Ja tämä on hyvä ehkä tästä vielä nostaa se esille, että sähköveron osuus on yllättävän korkea kyllä tuosta siirtohinnasta kokonaisuudessaan. Mutta nyt tästä siirtohinnoista ei ole tämän vuoden aikana kovin paljon keskusteltu, että ymmärrettävästi nämä energiahinnat on nyt niin korkeat, että niistä on riittänyt keskustelua kyllä sitäkin enemmän. Vantaa-energia sähköverkkojen verkkolupa-alue on aika tarkalleen Vantaan kaupungin alue, ja se näkyy tuossa kartalla. Meillä on sähköverkkoa noin 3500 kilometriä, josta kaapeloitua on 90%. Suurjänneteverkko on meillä ehkä siitä sellainen erityinen moneen muuhun kaupunkiyhtiöön verrattuna, että suurjänneteverkko, eli se on 10 kilovoltin verkko, on 100-prosenttisesti ilmajohtoa. Sitä on meillä noin 90 kilometriä. Ollaan siitä erittäin tyytyväisiä. Se on kuitenkin säävarmaa verkkoa ja huomattavan paljon teknisesti parempi vaihtoehto pitää ne myöskin jatkossa ilmassa. Toimitusvarmuudesta nyt nostin tuollaisen luvun, mitä yleensä esitetään. Eli 88% meidän asiakkaasta ei koe vuoden aikana keskeytystä. Eli toi vähän erilaisen näkökulman tähän. Meilläkin jonkun verran on sitä ilmajohtoverkkoa, ja melkein ne keskeytykset, mitä meillä on, niin pääsääntöisesti painottuu niihin ilmajohtoalueille. Toki kaapeliverkossakin vikoja on, mutta ne on huomattavan paljon harvinaisempia siellä. Sähkö siirretään vuosittain tuommoinen 1900 gigawattituntia, josta asumiseen kuluu karkeasti 40%. 1900 gigawattituntia ei ehkä monelle mitään kerro, mutta jos suhteutetaan tätä vaikka tämmöiseen sähkölämmitteiseen omakotitaloon, joka kuluttaa noin 20 000 kilowattituntia vuodessa, niin se vastaa 95 000 sellaista omakotitaloa. Asiakkaita on 140 000, joista kotitalouksia on 90%. Eli kotitalouksia on käytännössä 90%, mutta kuluttaa kuitenkin vain 40% siitä sähköstä, mikä Vantaalle kulutetaan. Eli teollisuutta meillä on aika paljon ja semmoista teollisuutta, mikä kuluttaa paljon sähköä. No sitten ihan muutamia nostoja kaupunkiverkon erityispiirteistä. Nyt jos maaseutuverkossa sähköverkkoa on semmoinen 300 metriä vaikka per asiakas, se voi olla enemmän tai vähemmän, mutta sitä luokkaa. Meillä se sähköverkon pituus on 40 metriä per asiakas. Eli sitä sähköverkkoa ei tosiaan asiakasta kohden kovin paljon ole. Kaapelointiaste, niin kuin mainitsinkin, on kohtuullisen korkea, eli ei meille nämä tällaiset yksittäiset myrskyt oikeastaan näyttäydy niin kuin juuri millään tavalla. Että yksittäiset puut saattaa kaatua, jos puuskat menee tuulessa yli 20 metriä sekunnissa, niin ehkä yksittäisiä puita kaatuu meidän johtojen päälle, mutta voi olla, että ei kaadukaan. Sähköverkko on rengasmaista. Yksittäisissä vikantilanteissa sähköt saadaan aina palautettua toista kautta, ja muutenkin meidän mitoitusperiaate, jos puhutaan ihan suurjänneten verkosta, sähköasemista, keskijänneten verkosta, niin on lähdetty siitä, että se N-1 täytyy toteutua. Aina saa tulla se yksittäinen vika meidän sähköverkkoon, ja meidän täytyy sähköt saada palautettua toista kautta. Jopa niin, että meidän yksittäinen sähköasema, jos pyyhitään tuosta kartalta pois, niin sähköt on silloinkin palautettavissa. Toki se sitten kestää useamman tunnin aikaa, mutta on kuitenkin hoidettavissa, että tähän varaudutaan. Vikamäärät on pieniä, mutta toisaalta tässä on se näkökulma, että asiakkaat on kaupunkiympäristössä todella vaativia toimitusvarmuuden suhteen. Tästä tulee ihan lähikuukausilta tilanne mieleen, kun yksi meidän yritysasiakas oli sitä mieltä, että 15 minuutin sähkökatko oli pitkä katko aika. Ja alalla sitä ei ehkä yleisesti pidetä kovin pitkänä sitä 15 minuutin katkoa. Mutta tilanteita, että asiakkaalla ei ole ollut yli 10 vuoteen yhtään keskeytystä. Sitten tuleekin se yksi keskeytys ja se aiheuttaa sitten hämmennystä. Mutta se on paljon siitä, mihin on totuttu. Ja toisaalta sitten yritysten näkökulmasta, teollisuuden näkökulmasta kaikki keskeytykset aiheuttaa suurta haittaa. Et silloin puhutaan, että tuotanto menee seis ja tulee mahdollisesti tuhansien, kymmenien tuhansien, jopa suurempienkin euromäärien tappiot siitä yhdestä keskeytyksestä. Kyllä niitä täytyy pyrkiä välttämään viimeiseen asti. No sitten on taas tämä suuret oikosulkuvirrat. Tämä on hyvä ja huono asia. Nyt jos kysytään sähköverkon suojausihmiseltä, on oikein hyvä asia. Suojaus toimii, mutta
aiheuttaa vikatilanteessa laajalle alueelle jännitekuopan. Ja tämä jännitekuoppa on sähkön laatuun liittyvistä kaupunkiverkkoyhtiön ongelmista ylivoimaisesti suurin. Ja tämä karkeasti aiheuttaa sen, että jos yhden sähköaseman alueella on oikosulkuvika, niin vähintään puolet sen kyseisen sähköaseman alueen asiakkaista, eli puhutaan nyt 5-10 000 asiakkaasta, kokee tämän jännitekuopan, joka on niin syvä vahvassa verkossa, että se edelleen sinne teollisuuden aiheuttaa sitten suurta haittaa. Ehkä ei yksittäisen kotitalousasiakkaan näkökulmasta juurikaan vaikuta millään lailla, mutta sitten kun mennään tuonne teollisuuden puolelle, niin siellä tulee hankaluudet. No, meilläkään ei verkko aina ole näin hyvin ollut kaapeloitu. Kyllä tässä vuosien saatossa asioita on tapahtunut. Ja ehkä sillä tavalla ollaan erityinen kaupunkiyhtiönäkin, vaikka jos verrataan Helsinkiin tai Turkuun, niin meillä on tapahtunut verrattain myöhään tämä kaupungistuminen ja jatkuu edelleenkin. Mutta jos lähdetään tuolta vuodesta 1981, meillä on kaapelointiaste silloin ollut luokkaa tuolla 60%, ja nyt tullaan tähän päivään, niin sitten ollaan tuolla yli 90% kieppeillä, ja tää, nyt puhutaan keskieniten verkon kaapelointiasteista. Nyt tuossa kuvaajassa sit näkyy sinisellä ja punaisella noi vikamäärät, mitä on ollut vuosittain, ja siellä nyt aika hyvin näkyy sitten piikkeinä ne vuodet, kun on ollut vähän isompaa myrskyä, niin silloin on keskeytyksiäkin ollut paljon enemmän. Mutta hyvin huomaa tässä sen korrelaation kaapelointiasteella sekä näillä vikamäärillä. Kaapelointiaste kun kehittyy, niin vikamäärä tippuu, ja se on niin yksinkertainen asia. Mennään siihen säävarmaan verkkoon. Uutta sähköverkkoa meillä rakennetaan noin 50-100 kilometriä vuositasolla. Jonkun verran tehdään korvausinvestointia, uusitaan jopa vanhaa maakaapeliverkkoa, luonnollisesti koko ajan uusitaan vielä tai puretaan ilmajohtojakin pois, mutta sitten kaupunki laajenee koko ajan ja meille tulee jatkuvasti uusia asiakkaita paljon, niin sitä uutta verkkoakin on tarve paljon rakentaa. Ilmajohtoja on enää alle 10% meidän keskeneten verkosta, mutta toisaalta se alle 10% aiheuttaa meidän keskeytyksistä noin 80%. Eli tässä tulee aika hyvin esille se kyllä, että miten mahtava juttu se kaapeli oikeasti tällä sähköverkossa on. Sitten jos mennään noihin keskeytyksiin, mitä meillä viime vuonna esimerkiksi on ollut. Eli puhutaan nyt pienjäniteverkon vioista, keskeniteverkon vioista ja suurjäniteverkon vioista. Pienjäniteverkon viat tyypillisesti vaikuttaa 1-10 asiakkaaseen. Näitä meillä on aika lailla vuodesta riippumatta niin ollut noin 100 kappaletta. Viime vuonna niitä oli 94 kappaletta. Ja valtaosa näistä on maakaapeliverkossa, näistä vioista. Ei niinkään tosiaan myrskyn aiheuttamat viat ole se ongelma, vaan enempikin sitten se ne, mitä ulkopuoliset vahinkoja aiheuttaa. Eli kaivinkone on se suurin vihollinen ylivoimaisesti tuolla pieniten verkossa. Sitten tässä, jos mennään keskeinen verkon puolelle, siellä on tilanne tyysti toisenlainen. Vikamäärät on pieniä. Esimerkiksi viime vuonna pysyviä vikoja oli 24 kappaletta, ja ainoastaan 5 kappaletta niistä oli tuolla meidän maakaapeliverkossa olevia vikoja. Ja näistä 5 viasta suurin osa aiheutui ulkopuolisen maankaivajan toimista. Eli kyllä se maakaapeliverkossa se kaivinkone on se vihollinen, mutta ehkä tässä se erityispiirre, että jos pieniten verkossa ne viat tulee maakaapeliverkossa, mutta sitten taas keskeniten verkon puolella, niin kyllä ne ilmajohot sitten valtaosa niistä viosta sitten aiheuttaa. Suurenten verkon vikoja meillä ei vuosittain joka vuosi ole yhtä ainutta. Sitten vuodet vähän vaihtelee. Tänä vuonna meillä on ollut 2 suurenten verkon vikaa vähän ikävistä sattumista johtuen, mutta edellistä siitä saa hakea monen vuoden takaa. Ja vikamäärät näissä on ihan erilaisia suurenten verkon viosta, jos puhutaan. Meillä tänä vuonna esimerkiksi oli 4 sähköasemaa koskettava suurenten verkon vika, 35 000 asiakasta. Ja on erittäin mittavat vaikutukset. Ja käyttöpäällikön roolissa saa kyllä monen asiakkaan kanssa keskustella siitä, että miksi tämmöinen vika tuli ja miten voi jatkossa välttää, ettei tällaista vikaa enää koskaan tule.
No sitten mennään vähän tuonne automaation puolelle. Kerron ihan lyhyesti pieniten verkon, keskeniten verkon puolen automaatioasioista. Pieniten verkossa AMR-mittarit on ihan se huippujuttu. Meillä AMR-mittareissa on sellainen piha-ominaisuus, joka on pieniten verkon hallintaominaisuus. Se käytännössä tarkoittaa sitä, että me saadaan mittareista tosi kattavasti tietoa siitä, että mikä se tilanne on siellä asiakkaan liittymäpisteessä. Meidän ei tarvitse jäädä enää odottaa asiakkaiden yhteenottoa siitä, että siellä on jotain ongelmia, vaan aktiivisesti voidaan meidän järjestelmistä seurata ja nähdä, jos sinne asiakkaan liittymäpisteelle tulee joku sähköön liittyvä ongelma. Yksi on tietenkin nollavika, se on se, mikä meidän pitääkin ehdottomasti pystyä tunnistamaan heti ja niin kuin heti reagoimaan siihen. Ja meillä on, tai itse asiassa ollaan ottamassa nyt ihan näillä näppäimillä käyttöön nollavikaan liittyvää automaattikatkaisua. Ja tarkoittaa sitä, että kun se mittari havaitsee siellä asiakkaan liittymispisteessä sen nollavian, se katkaisee sen mittarin sisällä olevan katkoreleen ja käytännössä katkaisee asiakkaalta sähköt, jolloin se nollavika, joka aiheuttaa asiakkaalle henkilöriskin sekä myös omaisuusriskin, poistuu hyvin nopeasti. Sitten voidaan tunnistaa osittainen sähköjen puuttuminen, jopa se, jos asiakkaalle palaa yksittäinen pääsulake. Siihen voidaan päätellä mittarin tiedoista, tai jos meidän verkolla on joku vika, mikä aiheuttaa vaikka yhden tai kahden vaiheen puuttumisen, niin sellaiset voidaan havainnoida ja alkaa niihin reagoimaan heti. Häiriötiedotus meillä on kaikille jännitetasoille käytössä, eli aina kun vika havaitaan, automaattisesti lähtee asiakkaalle viesti, että hei, nyt teidän tällä käyttöpaikalla on havaittu vika, ollaan otettu vika selvitykseen, vian kesto on näin ja näin monta tuntia. Sitten jos mennään keskeneten verkon puolelle, siellä se automaatio hyvin pitkällä on sitä muutama automaatiota. Ja meillä tällä hetkellä muutama automaatiolla varustettu ja muutamoita on 15% verkossa, eli noin 200 kappaletta. Ja tätä työtä tehdään jatkuvasti, että sitä automaatioa lisätään sinne verkolle. Automaatio mahdollistaa sen, että me pystytään suunniteltuja kytkentöjä hoitaa etänä osittain ja myöskin vikatilanteessa auttaa sen verran, että jos yksittäistä johtolähtöä koskettaa vikaa, niin noin puolelle sen johtolähdön asiakkaasta voidaan palauttaa sähköt noin 5 minuutissa. Ja automaatio antaa meille myös indikaatiota siitä, että missä kohtaa se vika mahdollisesti on. Mutta automaatio ei vähennä niitä keskeytyksiä, että se auttaa meitä lyhentää niitä keskeytyksiä, mutta ei se niitä vikoja poista. Sitten sähköverkon murros Vantaalla. Oikeastaan semmoinen murros, mikä koskettaa aika pitkälle koko Suomea, niin tämän vielä otin tähän ennen sähköpulaa, niin viimeisenä kalvona. Tässä on itse asiassa kuvana niin semmoinen skenaario, että millä tavalla eri ryhmien sähkötehot kehittyy tässä Vantaalla. Tämä on ehkä vähän semmoinen, no sitä ei tiedä toki, että miten se toteutuu, mutta tässä on niin kuin vasemmalla puolella tämän vuoden tai viime vuoden toteuma, sitten on 2030 ja 2040. Että täällä on ehkä yksi huomioarvoinen, minkä voi nostaa esille, niin jos viime vuonna sähköjen, niin kuin, nyt puhutaan gigawattitunneista tässä, eli nämä on aika isoja yksiköitä, että jos viime vuonna sähköautojen lataukseen käytetty teho ei ole kovinkaan suurta ollut, niin me ollaan jo 382 gigawattitunnissa vuonna 2040, mutta ei tämäkään toki niin kuin huima ole, kun monesti kuulee puhuttamaan siitä, että miten sähköverkko kestää sähköautot, niin ei se nyt edelleenkään tule ihan siis kuitenkaan mikään huikea olemaan. Että jos puhutaan, että meillä olisi vaikka noin 3000 gigawattituntia vuonna 2040 meidän kokonaissähkön kulutus, niin se on 10% siitä. Ja tämäkin on sikäli aika optimistinen arvio, mutta kyllä meidän verkko sen kestää. Mutta muita ehkä muutoksia, mitä täällä on tuon liikenteen, koko liikenteen sähköistymisen osalta, on nämä lämmitysmuodot. Kaasua korvataan tällä hetkellä jo sähköllä. Etenkin teollisuuden puolella ollaan nyt tekemässä paljonkin semmoisia hankkeita, että sitä maakaasua korvataan sähköllä. Se tarkoittaa sitä, että sähkötehot liittymätasolla lisääntyy huomattavasti. Sitten öljylämmitystä korvataan lämpöpumppuratkaisulla niin kuin kuluttajatasolla. Se kyllä tulee niin kuin pitkällä tähtäimellä näkymään myös siinä sähkön kulutuksessa nostavana tekijänä. Suurasiakkaat lisääntyy. Esimerkiksi palvelinkeskuksia on meille nyt jo tullut ja niitä on tulossa tulevaisuudessakin. Ja ne on niin kuin todella isoja sähkönkäyttäjiä.
Ja yleisesti Vantaalla kaupunki kasvaa ja kehittyy ja vuotuinen väestönkasvu on tuo 1,8%. Pientuotanto lisääntyy, huimasti on lisääntynyt esimerkiksi nyt heti koronan jälkeen ja erityisesti sen jälkeen, kun sähköhinta on kallistunut. Tämä vuosi on ollut aika huimaa menoa. Mutta sitten energiavarastot tulee olemaan varmaan myös sellainen tulevaisuuden yksi iso juttu. Ja siihen ohjaa aika pitkälle se, että tuulivoimaa tulee huomattavasti lisää tässä 10 vuoden sisään. Ja se johtaa siihen, että kun on sitä säästä riippuvaista sähkön tuotantoa, niin se volatiliteetti markkinoilla kasvaa. Eli meille tulee tosi paljon niitä todella halpoja tunteja sähkömarkkinoille ja sitten tulee myös niitä kalliita tunteja. Eli jos ne ei nyt vielä ole kovin kannattavia nämä energiavarastot, niin tulevaisuudessa hyvinkin mahdollista, että ne tulee olemaan ihan eri tavalla kannattavia. Energiatehokkuus toki lisääntyy koko ajan, se pitää ehkä vielä mainita, mutta vaikka energiatehokkuus lisääntyy, niin silti hyvin vahvasti nähdään, että sähkönkulutus tulee kuitenkin aika paljon kasvamaan tässä seuraavan 10-20 vuoden aikana. No sitten mennään tähän sähköpula-asiaan. Tämä on saanut poikkeuksellisen paljon huomiota nyt tämän syksyn aikana. Niin kuin Heikki sanoi, meille alalla toimijoille tämä sähköpulahan on ollut osana varautumissuunnitelmaa jo aikaisemmin ja on monta harjoitustilannetta jo ollut, missä näitä toimintamalleja on harjoiteltu. Mutta kyllähän tämä asia on tullut nyt hyvin voimalla koko kansatietoisuuteen. Ja se on tässä hyvin huomattu, että tämä sähköpula ja siihen varautuminen ei ole ainoastaan Fingridin ja jakeluverkkoyhtiöiden asia, vaan tämä on ihan kaikkien asia. Tärkeää on kuluttajille kertoa, että mikä tämä on, minkä takia kannattaa säästää energiaa ja ennen kaikkea se, että minkä takia energiaa niin kuin käyttöä kannattaa ajoittaa pois niiltä huippukulutustunneilta. Mutta yksi, mikä nyt erityisesti tänä syksynä on korostunut, on se, että sähköpulassa on tärkeä juttu, että me pystytään suojaamaan meidän kriittiset asiakkaat. Ja nyt tämän syksyn aikana meillä on tullut valtavan paljon tietoon kriittisiltä asiakkaalta kriittisiä sähkönkäyttöpaikkoja. Meillä oli aikaisemmin listattuna Vantaan alueella noin 150 kriittistä sähkönkäyttöpaikkaa. Nyt meillä on listattuna niitä noin 250 kappaletta. Että niitä on hyvin paljon tullut tietoa, mikä on niin kuin hyvä asia, koska se on kaikkien yhteinen asia, että nämä kriittiset sähkönkäyttöpaikat saadaan tietoon ja sitä kautta mahdollisimman vähän yhteiskunnalle tästä sähköpulatilanteesta, jos tämä ikinä tulisikaan, niin olisi haittaa. Mitä se Vantaalla tarkoittaa sähköpula? Eli Fingrid ohjeistaa meitä siitä tehorajoituksesta, eli ohjeistaa tekemään sähkökatkoja sen vuoksi, että sitä kulutusta saataisiin pienentämään. Fingridiä kuunnellaan ja Fingridin mukaan niitä katkoja tehdään. Sähköpula on osana varautumissuunnitelmaa ja sitä varautumissuunnitelmaa on saatu päivittää ja tullaan nyt päivittää sitten vielä lopullisen muotoon sen jälkeen, kun valtioneuvoston asetus astuu voimaan. Huipputehot meillä on noin 360 megawattia ja jos tuo tehorajoitustarve tulee olemaan noin 10%, mitä Arto tuossa vähän arveli, niin puhutaan noin 30-35 megasta. Tämä tarkoittaa meille, että se koskee yhtäaikaisesti noin 10 000 asiakasta. Ja jos tilanne on pitkittynyt, niin tietenkin tarvitaan niitä kiertäviä sähkökatkoja, ja silloin vaikutukset menee yli 30 000 asiakkaan. Eli ei tämä mikään pikkujuttu tule missään nimessä olemaan. Että kyllä tällä vaikutuksia tulee yhteiskunnallisesti olemaan, että ei tämä niin kuin olankohatuksella tule menee, jos sähköpula tulee päälle. Katkojen kesto pyritään pitämään tuossa noin 2 tunnissa. Tähän nyt ei ole mitään lakia, joka kertoisi, että se pitää olla just tuon 2 tuntia. Että alalla on käytetty yleisesti 1-2 tuntia ohjeena jakeluverkkoyhtiöille, mutta me ollaan lähdetty siitä, että me mielellään pidentää se noin 2 tunnissa sen takia, koska me saadaan minimoitua se asiakasmäärä mahdollisimman vähäiseksi silloin, kun se katko kestää sen 2 tuntia. Että jos me lähdetään tekemään tunnin välein sitä vuorottelua, niin se johtaa siihen, että se asiakasmäärä, jota se sähköpula koskee, niin tulee olemaan isompi. Ja kun meillä niitä kriittisiä asiakkaita on aika paljon, niin me halutaan kaikin keinoin jättää ne katkojen ulkopuolelle.
No sitten jos mennään siihen kriittisyysluokitteluun, niin tämä on se melkeinpä tärkein juttu nyt tässä koko sähköpulan varautumisessa, että ne kriittiset asiakkaat tunnistetaan. Ja tässä on se niin kuin huomioarvoinen asia, että meille ei kukaan näitä niin kuin huoltovarmuuskeskus kerro, että mitkä on Vantaan alueella näitä kriittisiä asiakkaita, vaan ne, mitä me pystytään itse tunnistamaan, ne kriittiset asiakkaat, ne me tiedetään, niitä toki on itsessään paljon, mutta se, että mitä asiakkaat meille kertoo ja jakaa tietoa ja perustelee, että minkä takia se heidän toiminta on kriittistä. Kyllä se on se tärkeä juttu tässä hommassa. Nyt hieno juttu, että tuli poliittinen paine tähän ja valtioneuvostoasetus saatiin nyt jo lausuntokierrokselle ja tämän kuun lopussa vielä voimaankin. Siitä meille tulee hyvä ohjenuora, että millä tavalla me jatkossa näitä asiakkaita luokitellaan. Tämä tietysti vaatii omaa soveltamista. Eihän kaikki kriittiset asiakkaat ole siinä asetuksessa kerrottu. Siinä on kerrottu vain ne kriittisimmät asiakkaat, jotka täytyy pyrkiä jättämään kaikissa sähköön liittyvissä poikkeustilanteissa katkojen ulkopuolelle. Mutta siellä on myös hyvin paljon sellaisia toimijoita, mitä siinä ei ole mainittu ollenkaan siinä asetuksessa. Ja ne pitää jollain tavalla meidän myös luokitella. Tässä oikealla on sellainen vähän ohjeellinen taulukko, että millä tavalla esimerkiksi me on tätä priorisointia tehty. Meillä on 6 kriittisyysryhmää niin kuin määritelty asiakkaille. 1 on se kaikista kriittisin luokka ja 6 on taas, 6 on taas sellainen luokka asiakkaista, kenelle me ei niin kuin löydetä mitään kriittisyysluokkaa. Eli ne on tavallaan niitä alhaisen prioriteetin asiakkaita. Tai asiakkaat kaikki on meille yhtä tärkeitä, mutta ehkä sitten se luokka, kenelle niistä katkoista on kaikista vähiten haittaa. Ongelmahan tässä on se, että me tehdään näitä katkoja keskieneten johtolähtötasolla. Eli niitä ei tosiaan voi kuluttajakohtaisesti näitä katkoja tehdä, vaan ne tehdään isommissa ryhmissä. Eli jos yhdessä tuommoisessa johtolähdössä, keskeinen johtolähdössä on kriittinen asiakas, niin käytännössä tarkoittaa sitä, että kaikki muut siinä samassa johtolähdössä olevat asiakkaat hyötyy siitä, että siellä on nyt se yksi kriittinen asiakas. Meillä on tämmöisiä johtolähtöjä Vantaalla 228 kappaletta, eli jokainen johtolähtö luokitellaan sitten 6 prioriteettiin sen mukaan, minkälaisia asiakkaita siellä takana on. Jos siellä johtolähdössä on ykköskriittisyyden asiakas, niin se johtolähtö on automaattisesti sitten ykköskriittisyysryhmissä. Yhdessä johtolähdössä on tuommoinen 500-1000 asiakasta karkeasti ottaen. Organisaatio on sellainen, että jos tulee sähköpulatilanne, niin siihen suhtaudutaan lähestulkoon vastaavalla tavalla kuin puuhäiriöönkin. Meillä on johtokeskus. Operatiivista toimintaa pyörittää käytönjohto, joka toimii linkkinä sitten käytännössä johtokeskuksen ja muihin sidosryhmiin. Ja sitten on käyttökeskus. Eli siinä on se operatiivinen toiminta. Eikä meillä hirveän iso resurssimäärää siellä ole pyörittää, edellyttää, että tämä tilanne, jos kestää pitkään, niin täytyy vuoroja vaihtaa välillä. Sitten on asiakaspalvelu, ja meillä on oikeastaan sellainen tekninen asiakaspalvelu, joka jalkautetaan sitten siinä vaiheessa, jos tämmöinen sähköpulatilanne tulee päälle, niin meillä on joku puhelinyhteys, mihin asiakkaat voi tarvittaessa soittaa, jos on jotain muuta asiaa, mitä ei suoraan meidän häiriötiedotuskanavista löydy. No sitten järjestelmien toiminta kaikissa poikkeustilanteissa hirvittävän tärkeää. Se, että meidän käytönvalvontajärjestelmä toimii, käytöntukijärjestelmä toimii, jos niin jotain häiriötilanteita tulee, niin täytyy pyrkiä hyvin nopeasti hoitaa pois. Häiriöpuhelin, häiriöviestintä, häiriökartta. Sähkökatkojen hallinta taas käytännössä. Meillä on oma työkalu käytönvalvontajärjestelmässä, mitä kautta tätä tilannetta voidaan hallita. Fingridin kanssa meillä on toteutettu sellainen käytönvalvontajärjestelmien välinen tiedonvaihto, joka tarkoittaa sitä, että Fingrid ei tarvitse meille edes soittaa siinä tilanteessa, vaan ne lähetetään tällaisten käytönvalvontajärjestelmien välillä, lähetetään niitä tehorajoituspyyntöjä, että monta megawattia täytyy rajoittaa tehoa. Me kuitataan sitten vastaanotetuksi se tehonrajoituspyyntö ja sitten kuitataan myös Fingridille se, että tämä tehonrajoitus on toteutettu.
Mutta työkalut löytyy hyvät tätä varten, että meillä on valmius hyvinkin nopeasti tätä lähteä tekemään, kun tarve sitten tulee. Mutta se on ensiarvoisen tärkeää. Massat on suuria, joten järjestelmien pitää tosi tehokkaasti mahdollistaa se katkojen tekeminen. Viestintä sähköpulatilanteessa. Nyt mikä meidän niin kuin rooli oikeastaan on se, että me on paljon tehty tätä ennakkoviestintää asiakkaalle, on sähköpulavebinaaria järjestetty meidän asiakkaille. Meillä on sähköpulasivustot löytyy verkkosivuilta ja somekanavia on hyödynnetty tehokkaasti. Ja tietysti meidän yritysasiakkaat ja kriittiset asiakkaat on ollut siinä niin kuin tärkeässä roolissa kanssa, kenen kanssa on paljon kommunikoitu. Mutta sitten jos se sähköpulatilanne tulee päälle, niin vastaavalla tavalla nyt kuin monella muullakin, niin lähetetään meidän häiriötiedotuskanavien kautta asiakkaalle tekstiviesti tai sähköposti siitä, että tämä sähköpulatilanne on tulossa päälle ja kohdennetaan se viesti niihin asiakkaisiin, keitä se sähköpula ja siihen liittyvät katkot tulee sitten koskettaa. Mutta tämä riippuu siitä, että mikä aikaikkuna meillä on. Se meiltä monesti kysytään sitä, että milloin te tiedätte etukäteen siitä, mutta se on vastaus helppo antaa, että se on tunti-24 tuntia etukäteen, että sitä on hankala tässä vaiheessa vielä ennustaa. Mutta energiansäästö, se on niin kuin tosi tärkeä juttu. Ihan sen takia, että voidaan omaa sähkölaskua pienentää, mutta myös sitten, että voidaan sen sähköpulariskiä pienentää. Meidän niin kuin dataa nyt tältä syksyltä on ollut se, että syyskuussa sähkön kulutus oli tänä vuonna lämpötila korjattuna 1,5% pienempää kuin viime vuonna. Lokakuussa se ero oli jopa -4,4%. Meillä on paljon teollisuutta, joka kuluttaa sähköä, niin se ehkä niin voimakkaasti näy meidän koko Vantaan kulutuksessa, mutta sitten jos mennään kotitalousasiakkaiden sähkön kulutukseen, niin syyskuussa -10% viime vuoteen nähden lämpötila korjattuna. Et kyllä se energiansäästö näkyy aika vahvasti siellä puolella. Ja toki se on se hinta lähes varmuudelle, joka sen sitten aiheuttaa. Ja toivon mukaan on sitten yhtenä elementtinä tämä mukana siinä, että se sähköpulatilanne pystytään sitten välttämään. Mutta kiitoksia. Minulla ei oikeastaan muita kalvoja enää tähän kohtaan ole. Olisi kysymysten aika. Joo, kiitoksia Mikko. Erittäin hyvä esitys. Onnistuit hyvin kyllä niin kuin täydentämään näitä edellisiä esityjä, vaikka alun perin pelkäsit, että sinulla oli vähän niin kuin tämä vajat, se oli tyhjennetty jo. Niin, kyllä löytyi takaressusta vielä jotain. Niin, tästä viimeisestä kalvosta minulle tuli mieleen se, että niin kuin yksi tärkeä asiahan on se, että millä pystytään siirtämään sitä kulutusta niistä arkeaamusta illoista niin kuin sinne erityisesti varmaan yölle. Niin näkyykö näissä, kun tässä näytetään vain kuukausi yhteensä, niin onko teillä näkynyt sitä, oletteko sitä katsonut sitä, että miten hyvin sitä kulutusta on sitten siirretty siitä aamusta ja niin kuin alkuillasta tai loppuiltapäivästä niin yölle? No tuo on hyvä kysymys. Me ei ole siitä meillä itse asiassa dataa ei tällä hetkellä vielä ole, että millä tavalla se on näkynyt. Mutta niin, epäilemättä jonkun verran silläkin on vaikutusta ollut. Jos Heikki saa kommentoida tähän väliin, niin Energiavirastolta yksi kaveri on tätä analyysiä pyrkinyt tekemään. Oli Twitterissä hyvä ketju siitä, mutta tämä on joskus syyskuulta ja lokakuulta, niin sitä siirtoa ei merkittävästi ollut, vaan se oli puhtaampaa niin kuin säästämistä. Mutta toivotaan ja uskotaan, että myös tätä niin kuin sähkönkäytön joustamisessa sen ajan suhteen niin tapahtuu muutosta. Joo, hyvä täsmennys. No sitten toinen kysymys, minkä mä esitin myös tuonne Heikille, mikä sitä Mikollekaan, että nyt kun tuli tämä uusi valtioneuvoston asetus ja siinä annettiin niitä sitä niin kuin vinkkiä siihen kriittisyys niin kuin luokitteluun, niin oletteko te niin kuin erotellut sitä, että sen häiriön korjaamisen kannalta kriittinen on eri asia kuin nyt tämän sähköpulan niin kuin sen sähkön katkamisen kannalta, niin onko te mielestä niin kuin kaksi eri kriittisyysluokkaa vai onko se, niin kuin se sama luokittelu kummassakin käytössä? No joo, tuo on tosi hyvä kysymys. Siis valtioneuvoston asetushan, me nyt ei lähdetä siitä, että se on mikään suositus, vaan se, että se velvoittaa meitä. Eli ne käyttöpaikat, mitkä siihen listataan siihen valtioneuvoston asetukseen, niin ne nyt sitten aika lailla pidetään sillä korkeimmissa prioriteeteissa, niin kuin sitten asetus meitä edellyttää. Mutta
kyllä niin kuin lähtisin siitä, tai meillekin on tarkoitus, että kunhan se lopullinen asetus tulee ja sen jälkeen tietysti tehdään johtopäätökset, että millä tavalla me sitä lähdetään sitten tulkitsemaan ja soveltamaan, niin ilman muuta se on järkevää, että nämä jaettaisiin kahteen kategoriaan. Että puhutaan tämmöisistä lyhytaikaista katkoista, miten niitä priorisoidaan ja toisaalta sitten tämä toinen tilanne, että kun lähdetään sitä blackout-tilanteesta vaikka palautumaan, että siellä on oltu vaikka vuorokausi jo ilman sähköä ja sitten lähdetään palauttelemaan niitä sähköä, niin onhan se tilanne tyystin erilainen. Se on ihan selvä juttu. Se ei ole kovin yksinkertaista näitä luokitteluja tehdä, etenkin kun se on jätetty jakeluverkon haltijan vastuulle. Niin se, että miten me näitä asioita voidaan arvottaa ja eri asiakkaita arvottaa, niin se on niin kuin tosi haastava juttu. Mutta kyllä, ihan tämä olisi hyvä juttu. Joo. Sitten koska lähienergialiikko on, niin kuin, haluaa niin kuin, kasvattaa ihmisten ymmärrystä erilaisista asioista, niin tunnustan tyhmyyteen, että mä oon kuullut monta kertaa tällaisen nollavika, jonka nostit esille siinä jakeluverkko niin kuin, häiriöissä ja siinä automaation kasvatuksessa, niin mitä nollavika tarkoittaa? No, se nollavika näyttäytyy asiakkaalle siten, että yksittäisten vaiheiden jännitteet nousee. Nyt kun meillä on kolme vaihetta ja jokaisella vaiheella on 230 volttia jännite, niin nollaviassa, kun ei sitä nollapistettä enää varsinaisesti ole, kun se nollajohdin menee meidän verkon puolelta poikki, niin silloin ne jännitteet niin kuin on vähän eri suuruus. Että saattaa olla yhdellä vaiheella vaikka 350 volttia jännite ja jollain vaiheella voi olla vain 100 volttia ja jo kolmannella vaiheella voi ollakin lähelle se 230 volttia jännite. Elikkä se nolla, kun lähtee kellumaan, niin jännitteet, sitten käytännössä jännitteiden suuruus riippuu siitä, että miten symmetrinen se kyseisen asiakkaan kuormitus on. Että jos asiakkaalla on pelkästään sähkökiuos siellä kolmivaiheinen sähkökiuos päällä eikä mitään muuta, niin ilman nollaa pärjätään hyvin ja kaikissa on jo aiheissa tasaisesti samat jännitteet, mutta sitten jos siellä on epäsymmetriaa vähänkin niin kuin kuormituksessa, niin ne lähtee tässä tilanteessa ne jännitteet sitten muotoutumaan hyvin erikoiseksi. Ja käytännössä tarkoittaa sitä, että siellä saattaa asiakkaan mahdotetussa verkossa esiintyä jännitteitä, joka tuo sen henkilöturvallisuusriskin, mutta ihan se, mikä konkreettisesti meillekin nollavikatilanteessa aina näkyy, niin laitteita menee asiakkailla rikki. Jääkaappi saattaa mennä rikki, ilmalämpöpumppu saattaa mennä rikki. Et puhutaan nyt usein jopa ihan 1000 eurojen vahingoista. Heikki, voisi Eleniankin verkossa on niin kuin tuttu juttu ja siinä taustalla on se, että kun esimerkiksi tämmöiselle kierrekaapelilinjalle, ilmajohtolinjalle kaatuu puu ja siinä on se kannatin köysi, joka toimii nollajohtimena AMCA-linjasta, kun puhutaan, niin se kannatin köysi menee poikki, kun raskas puu kaatuu siihen linjalle ja sitä kautta niin sitten juurikin näin, kuten tuossa Mikko kuvasi, niin nuo jännitteet rupeaa käyttäytymään, miten käyttäytyy, ja riippuen asiakkaiden mahdotuksista tai asiakkaan käyttöpaikan mahdotuksista, niin saattaa olla siellä sähkölaitteiden kuorissa, vesijohtoputkissa, muissa sitä sähköä, ja sitten se riippuen siitä tilanteesta, niin siinä on tosiaan se sähköiskun vaara, ja laitteet ei yleensä sitä kestä, kun joidenkin sähkölaitteiden kuoriin saattaa se sähkö tulla, eli sen takia justiin nämä nollaviat on asia, jonka verkkoyhtiöt priorisoi ihan kärkeen, jos näitä vikatilanteita tulee vaikka useita, koska siinä on tosiaan sitä turvallisuusriskiä olemassa. Ja tämäkin on yksi hyvä syy, minkä takia se maakaapeliverkko on parempi kuin ilmajohtoverkko. Joo, voin Heikki sen verran täydentää, että maakaapeliverkossakin tulee näitä nollavika-ongelmia. Esimerkiksi penjohdin, jos on löysällä jakokaapissa tai muuta vastaavaa, että niistä ei täysin kaapeluudessa verkossa eroon päästä, mutta toki se varmasti on näin, että se todennäköisyys on sitten huomattavasti pienempi. Joo, juuri näin, siis kyllä. Maakaapeliverkossakin voi tapahtua, mutta voin sanoa, että aika monta kymmentä kertaa pienempi todennäköisyys. Kyllä, juuri näin. Eli siis se on niin kuin yhden tyyppinen niin kuin tämmöinen häiriö on nollavika. Ja siellä on vaan vähän, niin kuin, vähän konkreettisempia vaikutuksia kuin pelkästään, että sähkö menee pois, vaan siinä voi olla, että henki lähtee pois. Joo, se on se ilmiö monesti, miten asiakkaillekin niin kuin sitä tiedotetaan, että silloin kun jotain ihmeellistä, jotenkin sähköt käyttäytyy jotenkin niin kuin erikoisesti, saattaa valot niin kuin välillä kirkastua ja välillä himmentyä tai jotain muuta vastaavaa, niin se on niin kuin se ehkä, mistä asiakas voi tavallaan ymmärtää sen, että saattaisi olla nollavika, mutta nykyään se ei ole enää niin kuin iso juttu se, että se asiakkaan pitäisi itse huomata, vaan nyt kun meillä on tavallaan älykkäitä sähkömittareita käytössä,
niin kyllä ne mittarit sen pystyy äärimmäisen tehokkaasti sen nollavian niin kuin havaitsemaan. Ja nyt kun meillä on luotettava nollavian niin kuin havainnointi noissa mittareissa, niin me pystytään se myös automaattisesti katkaisemaan se vika sieltä pois, mikä niin kuin säästää laitteita ja säästää ihmishenkiä. Että tavallaan se älyn niin kuin ominaisuus kyllä niin kuin erityisen hyvin näkyy esimerkiksi siellä. Ore. Onko täällä läsnäolijoilla kysymyksiä? Kummallekaan. Jos ei, niin kiitämme myös Mikkoa tästä esityksestä ja oli hyviä esityksiä. Ja kiitos.